Alta! Ei sitä jäädä tulee mokaan mua! Eteenpäin! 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 Ei saa pysähtyä! Kiväärit asemaan! Asemaan! Eteenpäin! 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 Tulta munille! Tulta munille! Riitta perkele! Tankki se on. Epäillä tuota sopii. No sopii aina. Epäillä sopii. Tankki se on siitä huolimatta. Kas. Että tulee marjaa. On niin hyvin kukassa, että... Mikäs täällä? Ei. Pojat. Kyllä te nyt olette erehtyneet. Ei sotaa näin käydä. Siellä on naapurissa jo pojat asemissa. Mennäänpäs mokomaan suon yli, että heilahtaa. Koitetaan uudelleen värinkin. Kyllä se lähtee. Hakkaa päälle, pohjan poika! Liikkeelle! No niin, liikkeelle sieltä! Hakkaa päälle, pohjan poika! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle, pohjan poika! Eikä yhtä ryssänuri. Ei yhtä ainoa. Mä kattosin, kun tultiin. Jatketaan eteenpäin. Hei! On täällä ainakin yksi kyrmyllä. Heille taida paljon kaverista välittää. Siihen on jätetty ryömi. Jumalauta. Hallo. Sanohan, onko siellä ryssän helvetissä kylmä. Mitä siellä on? Näytäis. Nämä on meu. Nää tänne näin. Mikä tämä on? Konekin. Mikä perkele toi tattari liuhuparta oikein on? Leeniä se on. Niin on vinun silmä, että näkee keskiviikkona molemmat sunnuntai. Oi. Poja, hei. Vähän laventeella mousseen. Herra luutnant. Kari Luoto. Se oli reipas alku. No, miltä se tuntuu? No menihän se kun alkuun pääse. Mä en saada liikkeelle millään. Niin. Kapteeni Kaarna. Minä kuulin. Mutta suurkiitos. Sinä selvisit hyvin. Porukka kasa ja liikkeelle.
Nyt on meidän aikamme. Suomen aika. Vaatia takaisin, minkä menetti. Se on meidän oikeutemme. Eikö olekin? Sanohan, onko siellä ryssähelvetissä kylmä? Mä olen sitä mieltä, että jos mä olisin ollut Jumala, niin mä en olisi tehnyt koko tähden. Jos mä vaan voisin, niin mä hajottaisin ne. Mitä semmoinen ollenkaan tekevä olemassa? Voi mitten te? Ei niitä Jumalalle tehnyt olla. Se on semmoista puhetta vaan. Ei ihmistäkään luo tuolla. Veressä se on syntynyt. Hiiltä ihmisessä ja muita aineita. Yksinkertaisesti vaan jymäytetään, että se olisi hyvin nöyrä kapitalistille. Se siinä vaan on. Hiiltä? Meressä? Hiiltä? Lahtinen, hei. Nyt sä puhuu ihan pehmossi. Kuin helvetin tavalla ihminen on voinut syntyä meressä? Jos puoli minuuttia on lupoksissa, niin henki loppuu. Kyllä sitä upoksissa voi olla, jos on kirukset. Kirukset? Ei jumala. Liha ja luut ihminen on. Kyllä sä tiedät, kuka hyvänsä. Ihminen oli alkuansa kala. Kala? Kyllä sen on tunnustanut kapitalistinenkin tiedämies. Ei jumala, kalaa. Vanhala, mä olen ahvena. Mä olen hiilestä tehty ahvena, hei. Ahvena, niin. Luonto se on, joka luo, sillä se vaan on. Kaikenlaista kyllä koohotetaan. Kyllä herra tietää, mitä laulaa se laulaa, kun rahapussista on kysymys. Joo. Sitten taas lähdetään, mutta anna se olla kuinka käy. Saas nähdä. Kyllä sitä riittää äijää meittiäkin vasta. Mutta Suomen sotilas vastaa 10 ryssää. Kyllä kai. Mutta mitäs sitten tehdään, kun tulee se 11? Suomi eteenpäin, saatana! Pojat helvettynyt eteenpäin! Pojat eteenpäin! Koko patteri, ampukaa 3 kertaa. Maalit 1 ja 2. 3 miestä on kaatunut. Paras ryhmäjohtaja meni just. Koko pataljoona on kiinni jo. Jos menet läpi, tämä on sinun päiväsi. Tiedät, että en tule säästämään sanoja. Teen kaiken, minkä voin, kunhan vaan saan miehet liikkeelle. Eteenpäin! Eteenpäin, neljäs! Anna olla! Suotta tapatat itsesi. Jos pääsis yksi mies lähelle. Kasapanoksen kanssa. Anna koeta. Minä menen. Se kuuluu minulle. Minun tehtävä tämä aika sinne. Jonkun täytyy saada miehet liikkeelle ja se on sinun tehtävä. Lehto! Kun minä menen, niin kuka täytyy laulaa sitten koko ajan?